the boss. Nimenomaan. Yeah. Todellakin. Nyt tiedät kuka tää on. Ai et tiedä. Se on nimittäin Mäkle. Yo. Sä tapasit mut ja mä tapasin sut ja me oltiin ku oltais kuuluttu aina yhteen. Mut mikään ei oo yks yhteen, siks tää päättyikin yhteen vaan. Vaik minä niin halusinkin jatkoa, mut niinku narkkari huumeista katkoo tarvii. Menit kauniina joutsenen ohi kun mä jumitun mun lokkiparvii. Jälkeenpäin rupes harmittaa, ku ei löytynyt charmia vaan. Umpijuris bensois oli jotain karmivaa. Ja aamulla mä muistutin karvista, eikä lakanat lähtenyt vaihtoo. Kihlasormus suoraan kaivoo. Aamuyöstä pidettele raivo kun kylän Facebook student sai, jo. Mä olin mies ja lapsi samaan aikaan. Mä halusin mut en saanut ja nyt mun ääni raikaa. Nauhoitin nauhalle ajatuksia kanssa. Mä olin liian naane, ei mennyt meil puntit tasan. Vaan mä raivotin liian huolella. Sopimus on sopimus, et pääse musta eroon. Ennen kuin erottaa meidät kuolemaan. Kunnes on eri mieltä huomenna. Mä en saanut mun vittumaistakaan, vaan tyydy jumittaa ikkuna prinsessa. Kauniit naiset ei käy paskalla, mut ne aiheuttaa paskaa ja mä oon paskana taas. Niillä on suunnitelma valmiina varten sua. Nainen on murhatavoite saada sut tapettua. Murro tuntetumpe, käännä kilpes eteen. Nainen on ongelmi, silleen ne tekee. Mä luulin et on tunnevammanen, kunnes tapasin sut ja nyt mulla on tää tunnevammanen. Kun treffele saavun mun kaljun kammate. Lupa tiputan pääs kun giljotiinikin ette sanoo hyvästi mun parralle. Ja kyl mun tirtoo sitä riimiä ku tiedän nyt miksi sut makkari kannane. Se on mun räppi homma, mä päätti konna entinen nykyinen rasvanahka. Ku en liikui paljon kun jonnain on julkis kun mulla on alla paskalafka. Pitäis ottaa tatska vastaan ja mainostaa ärkäriin. Älä kato mun pöytää tai heitä sut menemään niinku järkkäriin. Enkä tarkoita järjestelmää kameraa. Vaik se on tos pöydällä kun ruvetaan panemaan. Ja räpsi meistä kuvia kun poltetaan budia niin kauan ja paljon et aivot jää pakelle sutimaan. Mä olin mies ja lapsi samaan aikaan. Mä halusin mut en saanut ja nyt mun ääni raikaa. Nauhoitin nauhalle ajatuksia kanssa. Mä olin liian naane, ei mennyt meikuihin tasan. Mä en saanut mun vittumaistakaan, vaan tyydy jumittaa ikkuna prinsessa. Kauniit naiset ei käy paskalla, mut ne aiheuttaa paskaa ja mä oon paskana taas. Niillä on suunnitelma valmiina varten sua. Nainen on murhatavoite saada sut tapettua. Murro tuntetumpe, käännä kilpes eteen. Nainen on ongelmi, silleen ne tekee. Tomorrow's production available in today's market. Upgrade your sounds today and start making hits.